Tämä pilarikenkä on nappivalinta silloin, kun esimerkiksi asennetaan 90-140 millisiä katostin kannatintolppia. Siinä on M20 kierre, jonka korkeutta on helppo säätää asennuksen yhteydessä tai jälkikäteen. Ensimmäiseksi säädetään korkeus ja kiinnitetään alempi mutteri perustuspilaria vasten. Kierretapin uran ansiosta myös jälkikäteen säätö on helppoa. Suositellaan, että pilarikenkä ruuvataan vähintään 50 milliä vemonreiän sisälle. Kun lankku tai palkki on paikoillaan, kiristetään ylempi ruuvi. Jos halutaan tehdä jälkisäätö, irrotetaan molemmat mutterit ja korkeus hienosäädetään. Korkeutta voidaan säätää, koska pilarikengän pyöreä laatta pääsee pyörimään pilarikengän sisällä. Autokatoksessa tai terassissa pilarikenkä 90-140 on vakaa, joustava ja turvallinen kiinnitystapa.